on tarjota teille muistinmenetystahdistimia 7, 24 ja 32 gigan keskusmuistilla 8 GHz AMD Memoriam Triple Ydin prosessorilla. Olipa ongelmanne sitten karkaileva lapsuus, hupeneva viikkoraha, koulukiusaaminen, toteutumaton ensirakkaus tai liian varhainen avioliitto. Muistinmenetystahdistin 00M1200 pystyy kadottamaan koko nuoruuden 4 tunnissa, lapsuuden 6 ja tunkeutumaan jopa pretanaalisille tasoille ennen syntymää, kunhan tahdistin on päivitetty M1200X2. Omat vanhempanne kykenemme pyyhkimään muististanne erillisellä DNA-formatointilaitteella, jolla on viimeaikaisten kokeiden mukaan päästy 5. sukupolveen saakka. Tällä samaisella laitteella on pyyhitty ihmisten muisteista 1. maailmansota, 2. maailmansota, Korean sota, Vietnamin sota, Irakin sota ja koko Al-Qaida. Kykenemme myös puhdistamaan välimuistinne takautumista, verkkokalvon harhoista, traumaattisista ihmissuhteista, onnettomista yhden yön keikoista, kiinni jäädyistä syrjähypyistä ja maksamattomista veloista. Tähän meillä on tarjota Zapping Flash 5, jolla pystytään erottamaan vaikeat ja keskivaikeat takautumat toisistaan sekä pyyhkimään pois syyllisyys ja synnintunto. Laitteeseen on saatavilla erillinen backup-laite, jonka muistimäärä 5 TB riittää varmistamaan kutkuttavien ja vaivaannuttavien tilanteiden säilyttämisen siltä varalta, että asiakas haluaa palauttaa ne seikkailuhenkisesti takaisin muistiinsa. Sofistikoituihin muistin pyyhkimisiin meillä on tarjota Amnesia CS500. Tämä laite kykenee erottelemaan erilaisia muistikaistaleita jopa hyvin harvoin käytetyiltä hermoradoilta. Sensorista muistia pystymme työstämään typistämällä aistimuksia horisonttimallinnan mukaisesti siten, että aistimukset tuottavat lopulta vain yhden taivaanrantaa seuraavan muistiviivan. Tällöin vältetään ylimääräisillä aistihoukutuksilla kuormittaminen. Saman strategian mukaisesti pystytään ikonin muisti pointillistamaan sellaiseksi, että kasvojen tunnistus tapahtuu vain silmää iskemällä. Myös hippokampuksen sisältämiin muistijälkiin kyetään vaikuttamaan syöttämällä sinne muistijäljitelmiä, jotka ovat ikään kuin palikoita peilinomaisessa ikään kuin muistissa. Tästä on seurauksena itse hippokampuksen ylikuumeneminen, pohjaan palanta, muistin menetys. Lyhyen kantaman muistia voimme pyyhkiä erilaisilla katumuspillereillä, joista tehokkain on FMF2 eli toisen polven Forget Me Fast. Se on tarkoitettu kiusallisen viikonlopun tai pikkujouluristeiden pois pyyhkimiseen. On myös saatavilla pillereitä, jotka voivat tehdä täsmäiskun tiettyyn muistipesäkkeeseen tapahtumamuistin kalenterissa pikkuaivoissa. Näin kyetään pyyhkimään muistista esimerkiksi vuoden 2005 vappupäivä, kun tuli rilluteltua itsensä Aamulehden etusivuille. Tämä täsmäpilleri on nimeltään Hitman Stream 7 ja sitä saa kaikista hyvin varustetuista terveyskaupoista. Viimeinen hittituote on sähköistä pulssia yksittäisiin hermosoluihin syöttävä laite Neurolex 2023. Tällä laitteella on positiivista takahenkisyyttä innovoitu arvomalla 100 miljardista hermosolusta eli neuronista se, joka kullakin hetkellä muistetaan. Muistuttaa noppamiehen peliä, mutta miltä tuntuukaan äkkiä ja yllättäen palata vuoden 1962 Joensuuhun ja liimata kielensä Joensuun kirkon jäiseen kaiteeseen.
Neurolex 2023 on hittituote, jonka toimitusaika vaihtelee 3-4 viikkoon. Dreamscape Corporation, jota minä siis edustan, on muistinmenetystahdistimiin erikoistunut maailmanlaajuinen yritys, jolla on toimipisteitä 37 maassa. Meidän päämääränämme on tehdä asiakkaistamme keveitä ja huolettomia ihmisiä, jotka vailla katastrofaalin ja onnettoman menneisyyden taakkaa syöksyvät iloisina ja huolettomina uusiin, hulvattomiin seikkailuihinsa. En juuri nyt muista, paljonko meillä on henkilökuntaa. Se vaihtelee. Monet unohtavat palata töihin kokeiltua laitteitamme. Tämä nyt on tämmöistä. Mihin minä jäinkään?